saipa sinut. Haha, yritäpäs. Minä olen nopea. Oli meni. Ahaa. Tiedän, että sä olet siellä. Tule ulos. Sinä et pääse karkuun minulta. Nyt se tapahtuu. Se loppuu. Kokeillaan kumpi on parempi, minä vai sinä. Se nähdään. Hetki koittaa. Tule pois. Nyt ratkaistaan tämä peli. Ethän ammu aseetonta miestä, minulla ei ole pateja. Ah, mulla ei ole pateja. Älä ammu. Ah.